Moikka ja tervetuloa Ihmemutsin uuteen videoon. Tämän videon aiheena on autismi ja ne tavanomaisemmat piirteet, mitkä liittyy autismiin. Tervetuloa mukaan! Jokainen lapsi, jokainen aikuinen, jolla on autismi tai Asperger, on omanlaisensa. Ei ole yhtä samanlaista autismia. Ei ole yhtä samanlaista Aspergeria. Jokaisella on omat jutut ja niitä jotain ehkä yhdistää se yksi ja sama juttu. Mutta ne, mitä mä tässä nyt tuun jakamaan, nämä jutut, piirteet, niin ne ei välttämättä kosketa kaikkia autistisia ihmisiä eikä kaikkia, kenellä on Asperger. Mutta lähdetään katsomaan listaa läpi, että mitä kaikkia piirteitä autistisella ihmisellä voi olla. Piirre numero 1. Pakkoliikkeet. Ja mä tuun ehkä sanomaan, että pakkoliikkeet, koska autisti varsinkin aikuisiällä oleva autistinen ihminen tekee nämä liikkeitä tietoisesti. Ja mä uskon, että myös mun 9-vuotias poikani tekee jo tiettyjä liikkeitä niin, että se tietää itse tekemänsä niitä ja saa ehkä niistä jotain hyvää oloa. No, mitä niihin kuuluu? Niihin voi kuulua käsien taputus, kun ne innostuu tai ihan vaikka ne on hermostunut. Niin taputetaan näin käsiä. Tai sitten voi olla tämmönen nyplääminen, eli vaan tällä lailla. Tai sitten käydään läpi sormia. Ja yleensähän ne kädet on täällä sivuilla. Tompan kohdalla tähän kuuluu hyppiminen. Tomppa on tosi kova hyppimään, ollut pienestä pitäen päkiöillä hyppiminen. Ja toinen, kun ollaan innostuneena, niin kädet rupeaa vispaan näin. Ja aika usein hyppiminen ja tämä käsien vispaaminen on yhdessä samassa paketissa. Tämä tullaan näkemään varsinkin silloin, kun Tomppa katsoo telkkaria tai videoita kanavalla YouTubesta omalla tietokoneellaan. Eli nämä on nyt ne pakkoliikkeet, mitä mä en oikeastaan luokittele pakkoliikkeeksi sen takia nämä merkit. Numero 2. Rutiinit ja niiden muuttuminen. Tämä on hyvin perus autismi- ja Aspergeriin liittyvä piirre, mutta tämä ei ole niin kuin iso osa meidän arkea. On Aspergereita ja autistisia ihmisiä, joilla rutiinin muuttuminen voi räjäyttää koko pakan. Se päivä menee pilalle, se voi se viikko mennä pilalle, se ihminen voi ihan täysin mennä sekaisin. Omalla tavallaan sekaisin siitä, että joku pieni osa siinä yhdessä päivässä tai viikossa, kuukaudessa muuttuu. Esimerkiksi aamussa lapsi on, tai autistinen ihminen on tottunut syömään muroja maidolla. Niitä tiettyjä samoja, vaikka riisimuroja. Ja ne onkin loppu ja jäljellä on vaan hups, niitä renkulamuroja tai jotain muita muroja. Se ei ole sitä samaa muroa, mitä se on tottunut syömään joka aamu. Tämä voi sekoittaa koko päivän. Se voi pilaa koko päivän. Ihan vaan se, että ne murot oli erilaiset. No minkä takia tämä ei omalta osaltaan pienestikään ehkä kosketa meitä, on se, että Tompalla, vaikka sillä on viikko näkymä tuolla meidän eteisessä, eli se tietää, mitä viikon aikana tapahtuu, milloin on koulua, milloin on vapaapäivä ja milloin mennään mummolaan tai lääkäriin. Mä tuun aina laittamaan siihen kalenteriin, mitä tapahtuu. Iltarutiinit on lapulla, aamurutiinit on lapulla, meillä on paljon kuvitettua arkea. Niin se ei muutu. Se, että Tomppa, joka tällä hetkellä tykkää syödä suklaaleviten voi leipiä. Jos meillä on leivät loppu, niin se on ihan fine, että se syö muroja aamupalaksi tai puuroa. Se ei ehkä tykkää siitä, mutta se ei sekoita koko päivää. Eli
rytmit ei muutu, tai jos rytmi muuttuu, niin se ei muuta ihmistä meidän osalta. Tompalla ei sekoa se ajatus siitä päivän rakenteesta tai viikon rakenteesta, jos joku juttu pienesti muuttuu. Se voi kysellä asioiden perään, mutta se ei niin sanotusti pilaa sitä päivää. Numero 3, aistiherkkyydet. Ja tämähän tosiaan kuuluu kaikki mahdolliset aistit. Kuulo, näkö, tuntemus, mitkä vaan. Ihan mitkä vaan. On herkkyyksiä ja sitten on vahvuuksia. Tavanomaisin piirre on ääniherkkyys. Jos on kovia ääniä, niin autisti reagoi niihin voimakkaammin. Mutta sen takia on kadullakin. Voi olla ihmisiä, joilla on ne semmoiset festarikuulokkeet päässä, koska se ihminen ei vaan pysty siedättämään, suodattamaan sitä kovaa ääntä, mikä ihmisjoukossa tai liikenteessä voi tulla. Meidän Tompalla ei niin hirveän voimakas tämä ole, ja se on mun mielestä iän myötä kasvanut. Vauvana pienenä se ei reagoinut yhtään mihinkään ääniin niin kovasti, että se oli periaatteessa ihan normaali. Ei panikoinut, ei hermostunut, ei pelännyt ääniä. Vaatteet, ruuat, lämpötilat. Esimerkiksi saunassa kova lämpö, äkkinäinen semmoinen lämmön tunne. Tai jos on kipeä ja on kuumetta ja palelee, niin näihin reagoidaan usein itkemällä, ainakin meillä. Tai sitten, että hermostutaan, mutta usein on se itkeminen on se, että tomppa rupeaa itkemään, jos on sillä tavalla huono olo, että on liian kuuma tai kylmä. Meidän ruoka-aistiherkkyys menee ehkä siihen, että Tomppa vielä ehkä vuosi sitten söi sormin, jos ei muistuttanut, että ota haarukka tai lusikka käteen. Ja kaikista siisteintä oli perunamuussi. Se, että se ei iljettänyt sitä, mikä yleensä aistiherkkyyksissä on se, että se iljettää ihmistä se jonkin tyylinen ruoka tai näin. Mutta Tomppa rakasti. Se on pienestä vauvasta saakka rakastanut muussiruokia, varsinkin perunamuussi, kun sillä pystyi leikkiin näin. Ja se oli hänen mielestään niin kuin mahtavinta ikinä. Vaatteissa vaateherkkyydet on hyvin olennainen osa autistista arkea, mutta ei ehkä meillä. Se ei ahista. Suurinta osaa autistisia ihmisiä, se ahistaa se, että paita on tässä. Ja se, että millainen se kangas on, niin se voi ahistaa. Jos se on painavaa tai karheeta, niin se ahistaa ja tuottaa sitä huonoa oloa ihmiselle. Tompalla en tiedä, onko se osa aistiherkkyyttä vai mitä se on, mutta kun me päästään kotiin, kaikki vaatteet pois. Se vetää alusvaatteisillaan. On kylmä tai kuuma kotona, aivan sama. Numero 4. Kiinnostuksen kohteet ja niin sanotut pakkomielteet. Ja kiinnostuksen kohteet, kun jostain asiasta ihminen on kiinnostunut, niin se keskittyy vain ja ainoastaan siihen. Tompalla kiinnostuksen kohteet on kaikki mahdolliset ajoneuvot, varsinkin autot, taksit, lentokoneet, junat. No periaatteessa kaikki. Rakastaa kulkea julkisilla. Vaikkakin tässä on toinen juttu, mihin me palataan vielä myöhemmin, mikä liittyy tähän julkisilla kulkemiseen. Mutta rakastaa ajoneuvoja, Disneyä, YouTubea, pehmoleluja, junia, siis näitä Prion junaratoja, pikkuautoja. Ja Disney-elokuvissa me mennään 3 kuukauden sykleissä, noin, kiinnostuksen kohteissa. 3 kuukautta se jankkaa sitä samaa Disney-sarjaa tai elokuvaa. Ja siihen liittyy leikit, millä se leikkii. Se tällä hetkellä on Leijonakuningas on se juttu. Ja puheterapeutinkin luona se löysi 3 leijonaa ja kasan muita eläimiä ja sai siitä Leijonakuningas-leffan leikki-ideana. Se leikki sen leffan läpi periaatteessa. Mikä myös liittyy yhteen hyvin vahvaan autistin piirteeseen on tämmöinen mallista oppiminen, mallileikkiminen.
mitä se on, haamuleikkiminen, rinnakkaisleikki. Voi olla leikissä mukana, mutta leikkii omansa, ei leiki siinä vieressä olevien kavereiden kanssa, vaan niiden vieressä oma leikki. Ja usein leikki menee jonkin niin kuin, vähän niin kuin käsikirjoituksen mukaan, ainakin meillä. Vaatteet, värit ja muut mieltymykset, arkiset mieltymykset. Osa autistisia ihmisiä voi ärsyttää se, että paidat ja housut ja nämä on erilaisia. Eli ne haluaisi, että on vain ja ainoastaan harmaita vaatteita tai vain ja ainoastaan teepaita ja kollegehousut, farkut ei missään nimessä. Eli joku, mistä ne on kiinnostunut, minkä ne on aikoinaan päättänyt, niin niillä vaatteilla mennään ja niitä pitää ostaa paljon, koska jos ne loppuu jostain kesken, niin silloin ne ei saa vaatteita, koska ne ei suostu ostaa mitään muuta vaatetta kuin se, minkä ne on aikoinaan päättänyt ja tykännyt ja valinnut omakseen. Meidän kohdalla tämä ei ehkä mene vaatteisiin. Kaikki vaatteet periaatteessa käy. Ei ole oikeastaan mitään vaatteita, mitä ei Tomppa käyttäisi. Mutta kun me muutettiin Suomeen, Tompan lempiväri oli vihreä. Kaikki piti olla vihreitä. Ihan kaikki vaatteet, kengät, kaikki vihreät. Ja viime keväänä se päätti, että vihreä on niin kuin täysin kieltolistalla. Mitään vihreätä ei suostu laittamaan päälleensä. Ja mä ehdotin tätä eilen taas. Kokeilin. Vihreä teepaita, täys ei. Sininen teepaita, ihan ok. Kohta 6. Vitsit, sarkasmit ja valkoiset valheet. Autistiset ihmiset tai Asperger-ihmiset ei suurimmalta osaltaan ymmärrä sarkasmia tai sitä, että mitä valkoinen valhe tarkoittaa. Valhe on valhe, on se sitten minkä väristä vaan. Ja taas omalta osaltaan esimerkiksi Tomppa kertoo paljon vitsejä, mitä sä et välttämättä ymmärrä, mutta hänen mielestään on tosi tosi hauskoja ja nauraa useasti omille vitseilleen. Totta kai minä äitinä nauran mukana, koska haluamme sen hyvän olon tunteen sille pojalle, kun se kertoo jonkun vitsin tai hauskan jutun. Vitsin kertominen itse Tompalle ei ole hyvä juttu, koska hän ei osaa ymmärtää tai ei ymmärrä vitsejä. Ja sarkasmit on tosi väärä tapa lähteä niin kuin lähestymään autistista ihmistä, koska ne ottaa kaiken tosissaan. Niin sarkastisia kommentteja ja vitsejä ei kannata lähteä ainakaan heti heitteleen. Pitää tuntea ihminen kunnolla. Ja tosiaan sitten on turha sanoa mitään, että he, toi oli vaan tuommoinen valkoinen valhe. Kun se valhe on valhe joka tapauksessa. Ja silloin autisti on tuntee, että se on tullut petetyksi. Numero 7. Ujous ja sosiaalisuus. Ähky. Sosiaalisuus. Pelko. Ihmispaljous. Tämä liittyy nyt siihen, kun mä äsken puhuin julkisella kulkemisesta. Ja Tomppa tykkää kulkea julkisilla, mutta vihaa sitä ihmismäärää. Tämä on aika todennäköinen, liittyy kaikkiin autistisiin ihmisiin, Asperger-ihmisiin, että se ihmispaljous ja niin sanottu toriefekti ahdistaa tosi paljon autistisia ihmisiä. Paljon ihmisiä, paljon ääniä, paljon valoja. Tämmöinen perus, kun lähdetään esimerkiksi ostoskeskukseen, niin ne joko laittaa kädet korvien päälle, että se hirveä ääne ei kuulu, kun kaikki puhuu keskenään. Tai sitten valot häiritsee, aurinkolasit auttaa siinä useasti, mutta Tomppa ei tykkää käyttää aurinkolaseja. Mutta tämmöinen, eikä välttämättä tarvitse mennä niin kuin tuntemattomien luo, vaan juhlissa oleminen ahdistaa Tomppaa tosi paljon, jos siellä on paljon ihmisiä. Eli se on se ihmispaljous, ei ehkä se, että ne on tuntemattomia sille. Koska esimerkiksi, minkä takia mä en ole tehnyt Tompasta ikinä synttärivideo, on se, että Tompan synttärit ei voi olla suuria. Ei voi olla kaverisynttäreitä niin kuin kahdella muulla mun lapsella, koska se ei nauti niistä. Se tulee puhaltaan ne kynttilät kakusta, ottaa ruokaa, menee omaan huoneeseensa
ahdistuu siitä, että edes yksi tuttava perhe on läsnä, millä on 3 lasta ja 2 aikuista. Eli meillä on 10 ihmistä noin kotona, niin se ahdistaa jo Tomppaa. Niin se voi käydä välillä vähän ottaa lisää ruokaa pöydästä, mutta menee takaisin omaan huoneeseensa. Eli ihmispaljous jopa kotona voi ahdistaa. Ja viimeinen, numero 10. Ehkä. Visuaalinen oppija. Ainakin Tompan kohdalla autistinen ihminen on visuaalinen oppija. Ja totta kai ihan kuka ihminen vaan voi olla visuaalinen oppija. Mä olen itse visuaalinen oppija ja mä oon huomannut muistakin mun lapsista, että ne on visuaalisia oppijoita. Eli ohjeet ei välttämättä mene ihan tonne perille asti, kun ne kerrotaan puheella ne ohjeet. Mutta jos siihen otetaan kuvia tueksi, niin se menee paljon näpsäkämmin ja se menee perille asti se ohje. Ja miten tämä näkyy tosiaan meidän perheessä? Se, että meillä on kuvitettu paljon kotia ja meillä on myös tämä laaja-alainen kuvakansio nytten Tompalla, mikä on uusi. Me edelleen harjoitellaan sitä. Ja jos te haluatte muuten, että mä teen videon tästä laaja-alaisesta kuvakansiosta, niin heittäkää peukut pystyyn tälle videolle, niin katsotaan, mä voisin tehdä siitä videon ja esittelyn, että kuinka sitä käytetään ja miten meillä sen kanssa on totuttu elämään. Se on nyt tosiaan vasta toista päivää, että menee vielä vähän aikaa, että me vähän harjoitellaan, että kuinka sen kanssa kuuluu olla. Tässä oli muutamia faktoja autismista ja autismin piirteistä. Jos tykkäsit tästä videosta, niin heitä peukku pystyyn. Ja jos haluat jotain muuta autismipohjaisia, autismiin liittyviä videoita, niin heitä ehdotuksia kommenttiboksiin, niin katsotaan, mitä mä pystyn tekemään. Mä ihan mielelläni kerron ja avaan tätä autismia ihmisille, koska tää on semmoinen asia, mistä ei hirveän moni edes tiedä. Ja mä oman kokemuksen pohjalta haluan kertoa teille. Ja avata niitä pelkoja ja solmuja, mitkä liittyy erityislapsiin esimerkiksi. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!